Aloitin autoharrastuksen silloin ihan pienenä. Et tässä on tullut kaikennäköistä tehtyä näiden autojen kanssa. Riippuu aina rahatilanteesta, että mitä on tehty omille autoille, mitä on tehty kaverien autoille. Minä lähti siitä, että kaverin kanssa mietittiin kerran yhtenä iltana tuossa, että tämmöinen voisi olla ihan mielenkiintoinen opetella tämä homma. Ja kumpikin oltiin sitä aikanaan tahoillamme mietitty, mutta ei ollut sitten tiloja ja tarvikkeita. Ja siitä tämä sitten lähti. Täällä me tehdään auton pesuja, sisäputseja, myllytyksiä, vahauksia, pinnotuksia. Siinäpä ne suurimmassa osaksi on sitten. Mikäs niin kuin tämmöinen auton koneellinen kiillotus, ehkä oikea oppisempi nimi tälle asialle. Eli siinä auto kiillotetaan koneellisesti, riippuen maalipinnan kunnosta, joko pelkkä kiillotus riittää, tai sitten joudutaan tekemään tämmöinen moniosaisempi kiillotus, jossa on myös naarmun poisto. Tässä tallissa me ollaan tehty tätä vasta pari kuukautta. Nyt saatiin tämmöiset paremmat tilat, missä on helpompi tehdä omaa tilaa. Täällä saa rauhassa tehdä. Pystyy tekemään kahta autoa yhtä aikaa. Elikkäs äsken tehtiin tässä tämmöinen umpioiden kiillotus. Elikkäs auto pestiin kokonaan. Umpiot pestiin vielä tarkemmin liuottimella pesusaleella, jonka jälkeen sitten suoritettiin itse kiillotustyö. Eli kiillotusaineella kiillotettiin samentunut umpio uudenveroiseksi. Autojahan kannattaa kiillottaa, koska se on omalle silmälle ilo. Auto näyttää paremmalle. Autosta saa aivan uuden näköisen kiillottamalla, eikä aina tarvitse maalata.